Hallitusneuvottelut ovat tänään käynnistyneet tuolla takana näkyvällä Säätytalolla. Minkälaiset mahdollisuudet kokoomuksella, perussuomalaisilla, RKP:llä ja kristillisdemokraateilla on päästä sopuun esimerkiksi keskeisistä kiistakysymyksistä koskien maahanmuuttoa ja ilmastopolitiikkaa? Tänään asiakysymyksen haastattelussa Keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Juho Romakkaniemi. Kun Petteri Orpo viime viikolla ilmoitti, mitkä puolueet lähtevät hallitusneuvotteluihin, siis kokoomus, perussuomalaiset, RKP ja kristillisdemokraatit, vasemmiston puolelta alkoi aikamoinen huuto. Ja vielä tuossa eilen vappupuheissakin maalailtiin uhkakuvia leikkauksista ja paluusta kituutuksen poluille. Keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Juho Romakkaniemi, millä mielin seurasit noita vappupuheita? No olihan se aika kumpujen yöstä ne tavallaan puheet. Et kyllähän kaikkien pitäisi ymmärtää, että meidän pitää sopeuttaa julkista taloutta ja on sitä tehty ennenkin myös niiden puolueiden kanssa, jotka nyt kovasti huusivat aiheesta. Eli tällaista poliittista puhetta? No ilman muuta. Vappupuheethan ovat hyvin poliittisia, mutta eipä tuossa Kataisen hallitus 2011-2015, niin sopeuttu 6,5 miljardia euroa, vieläpä kun valtiontalous ja julkinen talous oli nykyistä pienempi, että on se näidenkin puolueiden kanssa joskus onnistunut. Niin, olit silloin 2011, kun viimeksi oli kokoomuslainen hallituksen muodostaja Jyrki Katainen, niin olit siellä mukana Säätytalolla näissä hallitusneuvotteluissa. Jos vertaat nyt sitä asetelmaa siihen, miten tänään hallitusneuvottelut Säätytalolla käynnistyivät, niin mikä on keskeinen ero? No silloin elettiin ensimmäisen jytkyn jälkeistä maailmaa ja se oli tosi repivä ja monipolvinen se tie Säätytalolle, koska ensin kokoomus, SDP ja perussuomalaiset yrittivät löytää yhteisen EU-politiikan linjan ja muodostaa kolmen puolueen hallituksen. Soini hyväksyikin sen ensin, mutta sitten se meni nurin. Sitten tuli Sixpack ensimmäistä kertaa Säätytalolle, oli demareiden ja vasemmistoliiton mukana kokoomus silloin siinä talouslinjat menivät niin ristiin, että se meni nurin ensimmäisellä yrittämällä. Kolmas yrittämä oli Vanhasen kakkosen pohja, kokoomuskeskusta, vihreät, RKP, ja siinä päästiin yhteisymmärrykseen alustavasti, mutta vihreiden puoluevaltuuskunta äänesti sen nurin. Ja neljännellä kerralla sitten syntyi tämä Sixpack, jossa kokoomuksen kanssa oli SDP, vasemmistoliitto, vihreät, RKP ja kristillisdemokraatit. Kyllä, ja hallitusneuvottelut kestivät 2 kuukautta peräti. Ja nyt jos puhutaan, että tämä talouden sopeuttaminen on tosi tärkeä, keskeinen asia, niin miten näet nyt tällä pohjalla mahdollisuudet siihen? No, tämä on monella tapaa kuin yö ja päivä, koska silloin toi Säätytalolle pääseminenkin ja tietystä perusasioista yhteisymmärrykseen pääseminen oli vaikeaa, suorastaan mahdotonta. Että nyt kun povataan vaikeita hallitusneuvotteluita, niin kaikki vaikuttavat kuitenkin olemassa sitoutuneita Säätytalolla Suomen Pankin ja valtiovarainministeriön lukuihin. Ja se on tietysti ensiarvoisen tärkeää, että tilannekuva on sama. Joten veikkaan, että ainahan se on vaikeaa, mutta nyt ei ole niin vaikeaa kuin joskus aikaisemmin. Niin, mekin olemme parhaillaan täällä Suomen Pankin rahamuseossa. Tuossa on ihan muutaman 100 metrin päässä Säätytalo. Ja täällä on tätä rahapolitiikkaa. Täällä voi opiskella valtion taloutta ja muutakin. Ihan kuka vain tulla katsomaan. No vielä tähän talouteen liittyen. Petteri Orpo sanoi tuossa viime viikolla tiedotustilaisuudessa kuitenkin, että tästä talouden sopeuttamisen kokonaiskuvasta tai rakenteesta hän ennakoi isointa vääntöä tuolta hallitusneuvotteluissa. Mutta tietysti on hyvin tiedossa, että perussuomalaisten ja kokoomuksen välillä on isoja näkemyseroja työperäisessä maahanmuutossa ja ilmastopolitiikassa. Miten itse arvioit, miten nämä 2 asiaa on sovitettavissa vai onko? No, perussuomalaisille tuntuu olevan tärkeintä tämä humanitaarisen maahanmuuton tavallaan kiristäminen, kriteerien kiristäminen, vaikkapa Ruotsin tai Tanskan malliin, tämmöiseen yhteispohjoismaiseen linjaan. Työperäisen maahanmuuton suhteen heillä ei ole samanlaisia välttämättä periaatteellisia kysymyksiä. Tänne on kaikki tervetulleita tekemään töitä ja Suomea tavallaan rakentamaan, jos
jos vain sitä työtä riittää ja on ja pystyy itsensä elättämään. Tämä tuntuu olevan heidän näkemyksensä. Petteri Orpo ja kokoomuksen linja, mikä on myös elinkeinoelämän ja yritysten linja, ollut enemmän, että kaikki työ, kaikki opiskelu on arvokasta ja me tarvitaan tosi paljon tänne uusia suomalaisia rakentamaan Suomea ja ihan samoilla ehdoilla kuin suomalaiset, että myös suomalaiset välillä käyttää sosiaaliturvaa ja välillä on töissä, välillä kouluttautuu. Ja ennen kuin mennään tuohon ilmastopolitiikkaan, niin perussuomalaiset tuntuu kuitenkin aika nihkeästi suhtautuvan muihin kuin niin sanottuihin korkean osaajien tuloon Suomeen, ja elinkeinoelämä on puhunut pitkään sen puolesta, että me tarvitsemme ihan kaikenlaista työvoimaa, niin uskotko, että tästä on saavutettavissa jonkinlainen yhteisymmärrys? Uskon, että sitä yhteisymmärrys löytyy. Tärkeintä olisi kuitenkin, että meillä viime vuosi oli itse asiassa kaikkiaan kuin ennätysvuosi nettomaahanmuutossa, noin 35 000 tuli lisää, ja jos sellainen taso pidettäisiin, niin meillä olisi vuosikymmenen loppuun mennessä 150 000 työllistä enemmän kuin meidän väestöennusteissa. Ja 44 000, 9 000 enemmän saataisiin stabiloitua se taso, niin sen jälkeen tämä tavallaan meidän demografinen ongelma pitkällä aikavälillä olisi ikään kuin ratkaistu. Eli toivon kovasti, että siellä ei nyt oteta takapakkia, kun me olemme saaneet tämän työ- ja opiskeluperäisen muuton nyt toimimaan Suomeen. No mitenkäs sitten ilmastopolitiikka? Jos ajatellaan, että elinkeinoelämä on puhunut paljon nyt siitä, että vihreä siirtymä ja nämä kaikki hyödyttävät suomalaista elinkeinoelämää, niin tuntuu, että perussuomalaiset ei ihan tätä ymmärrä. Mitä arvioit, miten tässä käy? No perussuomalaisilla tuntuu olevan se näkemys, että tämmöiset kohtuuttomat kustannukset maksuilla ja kielloilla niin kuin suomalaiselle, tavallisille suomalaisille, tämä ei ole oikea tapa, eikä myöskään niin kuin metsän käytön tai metsän omistajien metsäteollisuuden kustannuksella ilmastopolitiikan tekeminen. Luulen, että tämä siirtyy enemmän niin kuin investointilähtöiseksi. Että investoidaan, uudistaa ydinenergialakia, pienydinvoimaa edistetään ja helpotetaan tavallaan uusiutuvan energian, aurinkovoiman, merituulivoiman ja maatuulivoiman luvitusta, mutta vähemmän mikromanageerataan ihmisten elämää ja kielletään asioita ja hinnoitellaan. Eli veikkaisit, että tässä on mahdollista saada jonkinlainen kompromissi niin, että tämä ei suoraan tuntuisi niin paljon suomalaisten kukkarossa nämä ilmastotoimet? Luulen, että se on täysin mahdollista, koska yritykset on valmiita tämän vihreän siirtymään investoimaan. Se tapahtuu vain sillä, että meillä on päästötöntä, edullista, toimitusvarmaa sähköä tulevaisuudessa, että me voidaan sähköistää teollisuuden viimeisetkin tuotantoprosessit ja liikenteen loppuun saakka. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä meillä on kilpailukykyinen toimintaympäristö, että meillä investoidaan uusimpaan teknologiaan ja tuotantotapoihin myös teollisuudessa. Sitten on yksi mielenkiintoinen kysymys myös liittyen tähän AY-liikkeen asemaan. Nyt kun ajatellaan, että oppositioon ovat näillä näkymin jäämässä kaikki vasemmistopuolueet, niin miten arvioit tämä yhteenotto AY-liikkeen ja mahdollisesti tulevan hallituksen välillä, onko se väistämätön? No kyllä, koska meillähän on nämä kasvun edellytykset on tärkeimpiä. Nämä on oikeastaan sopeutustoimistakin tärkeä, kun kasvattaa sitä bruttokansantuotetta ja meidän tuloja sitä kautta yliajan. Ja se vaatii kyllä rakenneuudistuksia, joita Suomessa ei olla tehty parinkymmeneen vuoteen. Niitä on tehty Saksassa, Ruotsissa, Tanskassa tällä vuosituhannella, mutta Suomi on jäänyt niistä vaille. Ne on liittyy tähän työmarkkinoiden joustavoittamiseen, ansioturvaan ja sosiaaliturvan tämmöisen työlinjan, että työntekoon aina kannattavampaa, ja nämä on semmoisia herkkyyksiä Suomessa ollut, erityisesti tuonne SAK-laiselle AY-liikkeelle. Mutta saadaanko niitä nyt maaliin, jos ajatellaan, että täällä nousee iso vastustus oppositiopuolueet plus AY-liike? Nyt tai ei koskaan. Siis ei tällä vuosikymmenellä ainakaan tähän taaskaan palata, ja me menetetään kilpailukyvyssä ja kasvussa sitä niin kuin etumatkaa näille kilpailijoille edelleen, jos me ei uudisteta. Et nyt on se momentum. Pitää olla poliittista rohkeutta ja uskallusta. Aivan varmasti tulee huutoa, aivan varmasti tulee tuo naapurissa oleva senaatin tori täyteen, jos näitä uudistuksia lähdetään oikeasti tekemään. Mutta sitten pitää katsoa, että kenellä takamus kestää merivettä. Tätä jäädään katsomaan. Vielä loppuun veikkauksesi. Milloin hallitus on pystyssä ja onko se tällä kokoonpanolla, jotka Säätytalossa nyt neuvottelevat? No, 95% todennäköisyydellä tämä kokoonpano menee maaliin. Pidän sitä lähes varmana. Aina voi sattua jotain. Mutta myöskin
sanoin aikaisemmin, että tämä ei ole niin vaikea kuin monesti muulloin tämän hallitusneuvottelun, koska tilannekuva on sama. Siten arvioisin, että se on 25. päivä toukokuuta. 25. Silloin päivä toukokuuta. Meillä on uusi hallitus. Jo ennen kesäkuuta. Kyllä. Selvä. Kiitoksia haastattelusta, Juho Romakkaniemi. Kiitos.